Moikka. Mä oon Joel. Mä oon lievästi autistinen. Mä oon biseksuaali. Ja mä teen stand-up-komiikkaa. Mun vanhemmat todellakin voitti lotossa. Matkalla tänne mä näin bussin vessassa käsidesisäiliö. Ja siinä luki vain ammattilaiskäyttöön. Niin totta, eihän se ole mikään amatöörien juoma. Kimmo tietää. Miettinyt sellaista, että jos musta hoikentaa, niin miten isoja ne penikset oikeesti on? Mun mielestä naisten pitäisi suhtautua koomikoihin vähän samalla tavalla kuin Facebookissa linkitettyihin kissavideoihin. Niin kuin, että nyt oli niin hauska, että pakko jakaa. Mun mielestä tässä poliittisessa keskustelussa, mikä on käynyt tämän pakolaishomman ympärillä, niin täytyy pystyä kokemaan sympatiaa vähemmistöä kohtaan. Mä pystyn siihen, koska mäkin oon vähemmistö. Mä oon kotoisin Vantaalta ja mä oon valkoinen. Mutta se Vantaalla niinku asuminen, tietääks muuten kukaan täällä silleen, taputtaakaan jos ootte jotain kuullut kyseisestä paikasta? Vantaa. Onko se siellä Espoon vieressä? Missä vitussa? Espoon vieressä, kiitos. Mutta se... Ei tarvii edes puhua täällä alavalla, kun yleisö hoitaa sen mun puolesta. Mutta se aiheutti pieniä ongelmia teini-iässä, koska niinku Vantaalla on vähän semmonen köyhämaine ja niinku kaikki ongelmat on siellä. Ja sit meillä tuli teini-ikäisen sellainen jengimentaliteetti kavereiden kanssa. Me haluttiin sit mennä niinku näihin naapurikuntiin, just Helsinkiin ja Espooseen, ja sit vittuilee paikalliselle nuorille. Mut ei me voitu mennä Espooseen jollekin 16-vuotiaalle Kristianille sanoa silleen, että teidän perheellä on 2 autoa. Ja 2 vanhempaa, vittu. Kuten varmasti näkyy, mä aika nuori ihminen. Mä oon 23. Ja se tarkoittaa, että mä voin tehdä elämässäni niin paljon sellaisia asioita, mitä mä saatan joutua katuun mun koko loppuelämä. Mutta mä oon miettinyt sitä sit silleen, että jos musta tulee joku päivä tosi vanha mies, mä oon joku 87 ja joku tyyppi järjestää mua tosi paljon, niin totta kai mä tapaan sen. Mitä ne voi tehdä mulle siinä vaiheessa? Antaa elinkautisen? Niinku, mä istuin jossain kopissa pari vuotta, katon telkkaria ja mulle tuodaan 3 ateriaa päivässä. Sitä vanhukset tekee muutenkin. Tykkään soittaa tosi paljon kitaraa. Mä en ole kauhean hyvä siinä. No mä selvisin siitä vuosia ajattelemalla silleen, että no, ei se mitään. Eihän kaikista voi tulla muusikoita. Ja sit Pertti Kurikka meni pilaamaan senkin. Tää koomikohomma on aika rankkaa välillä. Mä niinku eilen keikan jälkeen joku tuli lyömään mulle sellaisen oudon näköisen paperilapun käteen. Sitten mä olin silleen niinku, että mikä tää on? Ja se, Joel, toi on 10, osta sille ruokaa. Aina tehdään paperistakin nykyään. Jännä juttu. Täällä kun tekee tällaista luovaa kirjoitustyötä, niin on välillä hyvä löytää itsensä täysin vieraasta ja tuntemattomasta ympäristöstä. Sitten mä menin eilen töihin. Mä oon töissä koulunkäyntiavustajana normaalisti ja mä oon tehnyt sitä hommaa jo vuosia ja tätä stand-upia vähän vähemmän aikaa. Sitten mä rupesin miettimään silleen, että no okei, voinko mä käyttää näitä lavalla opittuja taitoja siinä työssä? Koska molemmissa täytyy olla välillä tekemisissä huutelijoiden kanssa. Mut ei se ihan sovellu, koska en mä voi mennä sanoa jollekin häirikkö tokaluokkalaiselle, että ainoa syy miksi ei ole elossa on se, että sen mutsi ei osannut käyttää henkaria oikein. Hei, voitteko te nyt oikeesti olla pikkasen hiljempaa? Mä en tullut Helsingistä asti kuuntelemaan. No Kimmo turpa kiinni. Sanoin setin alkuun, että autistinen.
Mä luin sellaisen tutkimuksen hiljattain, jossa sanottiin, että autistisilla miehillä on selkeästi keskivertoa suuremmat penikset. Mä olin sellainen, no totta kai. Sitten mä tajusin, että toihan on niinku pahin evolutiivinen keskisormi ikinä. Sitten annetaan tuolle jätkälle ihan valtava kokoinen meisseli ja sit ei mitään sosiaalisia taitoja, niin se pitää sitä käyttää. Joku sanoi mulle, että niinku naiset valkkaa näitä tällaisia pahoja poikia sen takia, että ne haluu pystyä niinku muuttamaan ne. Mua ei häiritse tää mun ikisinkkuus enää. Toinen tarkoittaa sitä, että naiset on kattonut mua ja vaan todennut silleen, että ei se tarvii meitä, sillä on asiat ihan kondiksessa. Mä yritän yleensä keikkojen jälkeen päästä naisten luo nukkuu yöksi. En mä mitään pillua siis halua, kiva vaan kerrankin nukkuu puhtaissa lakanoissa. Päätin hiljattain lopettaa juomisen. Täysin, että mä voin selvinpäinkin itkeä ja runkata eksän kuville. Mä tykkään pitää itteeni vähän tämmöisenä hienostuneempana koomikkona. Mä en edes kerro pilluvitsejä, mä kerron vaginakaskuja. Sanotaan heti alkuun myöskin, että mä oon biseksuaali. Ja se on niinku nuorelle miehelle tosi vaikea paikka. Et tiedättekö miltä tuntuu, kun teet ylkää potentiaalisena seksikumppanina koko väestö? Ja sit se on muutenkin ärsyttävää, koska niinku mun naispuoliset kaverit, silleen nuorilla naisilla tuntuu olevan joku semmoinen juttu, että ne usein haluaa tällaisen jonkinnäköisen homokaverin. Ja sit musta tulee se homokaveri. Mikä ärsyttää mua, koska bi ja homo ei ole todellakaan sama asia. Se on vähän niinku se pointti. Tai sit vielä pahempi, että jotkut ihmiset ajattelee, että bi on vähän niinku homo light. Ei se mitään arvon nuoret naiset. Että kyllä mä ihan mielellään me ostaa alusvaatteita teidän kanssa. Ymmärtäkää, että mä silti haluan panna teitä. Ja teidän poikaystäviä. Mä jätän teille tällaisen ajatuksen kanssa, että meitä vanhemmat sukupolvet on taistellut meidän vapauksien puolesta. Ja se tärkein vapaus, mikä teillä on se, että voitte vapaasti dokaa ja panna koomikoiden kanssa. Joten please aloittakaa tänään. Kiitos Marjoille Herman, oli ihana